Hyvää huomenta. Pörssissä on nähty ihan ihka tavallista pintavärinää sijoittajan sulatelle ajatusta, rivakasta talouskasvusta ja korkojen noususta. Sijoitusmedioissa ja palstoilla on paljon puhuttanut Bill Wangin kosadus näyttää heittävän arvioiden mukaan 5-10 miljardin tappiot häntä luotottaneille pankeille. Tämä tuskin jää viimeiseksi hedge fund-hoitajan liukastumiseksi vivun kanssa ja kuvaa hyvin sitä, Miten sijoittamisessa se, että on NS-ammattilainen ja tekee töitä puku päällä, ei tarkoita sitä, etteikö voisi tehdä samanlaisia jolotreidejä kuin teidit Robin Hoodissa. Kaikki on bulleroita, osa osaa vain peitellä sitä vähän paremmin kuin toiset. Yhdysvalloissa kuluttajaluottamus elpyi rajusti viimeisimmän kyselytuloksen mukaan. Tässä näette kuluttajaluottamusindeksin peräti 30 vuoden ajalta. Ei vielä missään euforiassa olla, mutta koronamontustahan ollaan vihdoin ponkaistu ylös. Inflaatiohuolet saivat ainakin euroalueella kylmää vettä niskaan, sillä tuoreemmassa 3,8 miljoonan saksalaisen metallityöläisen palkankorotuksessa tämän vuoden efektiivinen korotus jäi 1,5 prosenttiin. Inflaation pitäisi näkyä palkkojen avokätisenä nousuna, jos se mielii kestäväksi ilmiöksi. Tätä palkankorotuskierrosta tuskin katsottiin hymyilevin huulin Frankfurtin Mordorin tornissa siellä EKP pääkonttorilla. Tämä palkankorotuskierros indikoi, että näin ne vanhat deflatoriset paineet pysyvät ilmassa. Puhutaan tällä videolla rotaatiosta ja diplomaattisesti ilmaistuna vähemmän laadukkaiden yhtiöiden kurssirallista. Sitten paljastetaan yksi suurimpia harhaluuloja sijoituskuplien historiassa. Lopuksi puhutaan taidosta, joka on kenties yksi elintärkeimpiä sinun sijoitusuorallasi, hyvä katsoja. Jos opit videosta jotain uutta, pistä lopussa peukkoa pystyyn ja kommentoi jotain kanssa. Olen kiitollinen tuestasi näille videoille. Rotaatio pois kasvuosakkeista kohti syklisiä jatkuu, mikä näkyy hyvin tästä käppyrästä. Tässä on Bloomberin pure value portfolio ja pure growth portfolio suhteellinen kokonaistuotto. Kuten käppyrästä näkee, viime vuosina on kannattanut istua kasvuosakkeiden kyydissä. Arvoportfolion suhteellinen alituotto oli pahimmillaan 30 prosenttia viimeisen neljän vuoden ajalta. Viime syksystä alkaen arvoosakkeiden käänne on kuitenkin ollut ilmeinen. Arvoosakkeiden seassa on paljon muun muassa pankkeja, joiden bisnesten kannaltahan korkojen nousu on vallan mukavaa lainarahan kallistuessa. Viime videolla tulikin jo puhuttua, miten talouden lähtiessä nykysijoittajan kannalta ennätysmäisen kasvuun tällainen rotaatio on vallan ymmärrettävää. Mitä voi kylläkin kysyä ääneen on, nouseeko ihan kaikki maailman arvoosakkeet ansaitusti tuossa vanha vedessä, etenkin jos inflaatio läkkyy yli. Monet ennäs perinteisen talouden yhtiöt ovat nimittäin myös hyvin velkaisia, jolloin korkojen nousuhan paisuttaa rahoituskuluja, vaikka kysyntä piristyykin vastapainoksi. Ei ihme muuten, että monien sijoittajien pää menee ihan pyörällä näistä korko- ja inflaation nousuista, kun pointtejahan ilmiön positiivisista ja negatiivisista vaikutuksista osakkeisiin löytyy joka lähtöön ja jokaiseen firmaan se vaikuttaa yksilöllisesti. Törmäsin Bluman mailissa tällaiseen Morgan Stanleyin semisuttuiseen kuvaajaan, jossa on suhteutettu keskenään NS-laatuyhtiöiden, joiden kriteerinä on muun muassa vahva tase ja äh, diplomaattisesti ilmaistuna vähemmän laadukkaiden yhtiöiden tuottoa. Koronakriisin alussa sijoittajat pakenevat laatuun, mutta sitten muun muassa umpivelkaiset hasardimat firmat ovat maistuneet kuin viimeistä päivää myös Helsingin pörssissä monet velkaantuneet kaverit ovat pärjänneet suht hyvin viime kuukausina, joten että tuosta jotain osviittaa voi ottaa tännekin. Olkaa varovaisia. Murrataan lopullisesti eräs sitkeästi elävä myytti sijoituskuplien historiassa. Lähes kaikkialla, missä puhutaan kuplista, mainitaan 1630-luvun Hollannin tulppaanimania, kenties absurdeimpana ja räikeimpänä kuplana, jossa kaikki sokaistuivat Hollantiin virtaavista tulppaaneista vauvasta vaariin, spekuloivat omakotitalon verran maksavilla tulppaaneilla ja lopulta koko maa ajautui syvään lamaan, kun tämä järjetön kupla puhkesi. Käytännössä jokainen vähänkään pidempään sijoittanut sijoittaja kuulee jossain vaiheessa tulppaani maniasta. Ainoa ongelma on, että juuri mikään tästä tarinasta ei pidä paikkaansa. Luen erinomaisen, mutta mahdottoman kuivan kirjan historioitsija Anna Goldkarilta Tulip Mania Money, Honor and Knowledge in the Dutch Golden Age – Anna teki urhean teon meidän kaikkien puolesta kaivautumalla Amsterdamin pölyisiin arkistoihin, eikä löytänyt yhtään konkurssitapausta liittyen tulppaaneihin. Itse asiassa Annalle selvisi tutkimuksen aikana, että meidän populaarikuva tulpparimaniasta perustuu lähteisiin, jotka olivat aikansa propaganda pamfletteja. Se on vähän sama, jos joku henkilö 200 vuoden päästä yrittäisi tutkia 2000-luvun historiaa lukemalla Dionion-lehteä tai muita puolifiktiivisiä satiirilehtiä. Tulppaaneissa nähtiin kyllä rajua hintojen moninkertaistumista, mutta ilmiö rajoittui suht rajalliseen poppoon, nimittäin lähinnä tulppaani entusiastien ja kauppiaseliitin harrastukseksi. Kokonaisarvio koskee muutamia satoja ihmisiä, joita Anna pystyy paikantamaan. Täytyy muistaa sen aikakauden konteksti, eli silloin tulppaanit olivat eurooppalaisilmin uusia, eksoottinen laji, mikä herätti keräilijöiden ja harrastelijoiden huomion. 1600-luvulla ihmisten käsitys maailmasta heidän elinympäristön ulkopuolelta, kun oli vielä suhteellisen rajallinen, huolimatta jo silloin hitaasti globalisoituvasta maailmasta. Totta kai nykykatsoja miettii varmasti, että no minähän saan parilla erolla niin kukkakaupasta, mikä siinä on eksoottista, mutta toi ehkä hyvä vertaus voisi olla niin, että jos Elon Musk toisi Marsista kiviä maapallolle, niin paljon olisitte niistä murrikoista valmiit maksamaan. Ne olisivat ainakin tässä vaiheessa semi-eksoottisia. Pääosin tulppaaneita myytiin silloin, kun ne olivat mullan alla. Niinpä rahansakin menetti lopulta vain ne, joille jäi tulppaanit kirjaimellisesti käteen, kun kevät koitti eikä niillä löytynyt nykyhinnalla ostajia. Mutta nämä henkilöt olivat pääosin rikkaita harrastajia, joten se ei heidän kukkarossa paljon tuntunut, vaikka tietysti harmitti. Ilmeisesti isompi lovi yhteiskuntaan tulikin siitä, että kauppiaiden välinen luottamus kärsi, kun velkoja ja maksusitoumuksia ei kunnioitettukaan, mikä oli sen ajan Hollannissa ennen kuulumatonta. Ikään kuin velkojen maksamatta jättäminen olisi joku yllättävä tai uusi ilmiö senkään ajan ihmisille siltikään, jos olisivat vähän ympärilleen katsoneet draaman määrä jäi kuitenkin paljon vähäisemmäksi, mitä yleisesti nykymielikuvissa annetaan ymmärtää. Mainittako vielä kuriositeettina, nyt kun meitä nykyihmisiä ria saa tämä COVID-19, että tulppanimanian kanssa samaan aikaan Hollannissa riahui erityisesti ja piinaava rutto, mikä unohtuu usein, kun puhutaan tuosta aikakaudesta. Ehkäpä tuolta paljon tylsempää oikea versiota tulppaanimaniasta voisi verrata tämän päivän NFT, eli digitaalisen taiteen ostamisen ilmiö, missä maksetaan kymmeniä miljoonia omistusoikeudesta johonkin digitaalisen taiteen työhön, Tämä perustuu blockchainiin mainittakoon, vaikka työhän on samaa aikaa julkisesti nähtävillä. Sijoituskenessä olisi kyllä paljon muitakin bustattavia väärinkäsityksiä, jotka elävät sitkeästi vuodesta toiseen, kuten sokea korkean osinkotuoton perässä juokseminen, väärinkäsitykset arvosijoittamisen suhteen, lukuisat väärinkäsitykset Warren Buffettista ja niin edelleen, mutta ne ovat eri videon aihe. Puhutaan hieman takin kääntämisestä, eli rajusta oman näkemyksen muuttamisesta sijoittamisessa. Tämä aihe nousi minulle mieleen, kun Suomen tiettävästi parhaiden sijoittajien, eli nomadien toinen puolisko, Hemmingin Ville, twiittasi suursijoittaja George Soroksen taidosta kääntää jatkuvasti takkia. Eikä tämä taito rajoitu suinkaan Sorokseen, muun muassa maailman absoluuttisesti menestyneen sijoittaja Warren Buffethan kääntää tämän tästä myös takkia. Ennen Warren Buffett vältteli teknofirmoja, mutta teki lopulta sijoituksen IBMään ja sehän meni kuuluisasti mönkään. No, hän myi IBM osakkeita sen sijaan Lapio salkun täyteen Applea ja niin hänestä tuli maailman menestyneen teknosijoittaja absoluuttisen tuotoin mitattuna. Ketterä takin kääntäminen on, ellei tärkein, niin ainakin yksi tärkeimpiä taitoja sijoittamisessa pitkässä juoksussa. Kuten ekonomisti John Maynard Keynes on todennut vapaasti suomennettuna, kun faktat muuttuvat, minä muutan mieltäni. Mutta miksi se näkemyksen muuttaminen on niin vaikeaa? Monilla sijoittajilla tuntuu olevan suorastaan aggressiivinen asenne siihen, ainakin päätellen huuteluista, mitä tulee välillä indoresi-analyytikoille. Takin kääntöjä! kun suositus reivataan uuteen asentoon. Monet sijoittajat jäävätkin holtaamaan vuosiksi tappiollisia mörniöitään, jotka siirretään henkisesti niin kutsuttuun pitkään salkkuun. Itse asiassa koko ilmaisutakin kääntäminen on suomen kielessä negatiivisesti latautunut, syystä tai toisesta, ikään kuin pettäisi koko suomalaisen muinaisen heimoyhteiskuntarakenteen vaihtamalla omaa mielipidettään. Ville uumoilee, että useimmat meistä haluavat ennemmin olla oikeassa kuin tehdä pragmaattisesti rahaa. Moni ottaa liian henkilökohtaisesti nämä sijoitusasiat, ikään kuin se loukkaisi omaa egoa, jos oma näkemys osoittautuu vääräksi. Kuten Soros on todennut, hänelle virheiden myöntäminen on itse asiassa ylpeyden aihe. Kun sisäistää ihmisten ymmärryksen rajallisuuden, ei ole häpeä olla väärässä. Ainoastaan se on oloa, jos ei pysty korjaamaan omia virheitään, kun havaitsee ne. Tähän voisi vielä lisätä seikan, että yleensähän arkielämässä jatkuva omien näkemysten muuttaminen voi tuntua poukkoilevalta tai jopa epäluottamusta herättävältä. Kuvitelkaa, jos teillä olisi ystävä, joka, aina kun näette, omaisi täysin uuden äärimmilleen viedyn poliittisen näkemyksen, minkä puolesta hän vaahtoaisi. Maanantaina libertaristi, tiistaina anarkosyndikalisti ja keskiviikkona äärikeskustelainen. Oikeassa elämässä faktat yleensä muuttuu hitaasti ja askel kerrallaan, joten oikeassa elämässä myös omia mielipiteitä joutuu yleensä viilaamaan vain ihan pieni pala kerrallaan. Jos siis on ihminen, joka ylipäätään pyrkii kehittymään omissa näkemyksissä ja muuttamaan niitä ajan kanssa. Mutta sijoittaminen lai on, jossain Oikeastaan kaikki tuotot nojaavat siihen, kuinka hyvin sijoittaja osaa ennakoida tulevaa, mikä tulee muuttumaan ja mikä ei tule muuttumaan. Jos osaa jompaa kumpaa noista arvioida, pitäisi mennä ihan hyvin. Mutta tulevaisuus on arvaamaton, etenkin kun ennustaa jonkun yhtiön kehitystä kymmenen vuoden päähän. Faktat voi heittää häränpyllyä yhden tulosvaroituksen takia, koska vaikutus pitkälle vietyihin tulevaisuuden odotuksiin on niin suuri. Eihän ne yhtiöt itsekään tiedä, mitä tapahtuu parin vuoden päästä. Sijoittaminen on laji, äärimmäinen määrä epävarmuutta ja kysymysmerkkejä. Ja kuten viime videoilla ollaan mainittu, suurin osa pörssiyhtiöistä tuottaa lopulta melko heikosti. Sen sijaan yksittäisen osakkeen omistaminen tai myyminen ei ole niin vakavaa, eikä sen pitäisi loukata kenenkään omaa egoa. Mitä liukkaammin on valmis kääntämään omaa takkiaan, sitä paremmin todennäköisesti pärjää, vaikka kuinka haluaisi rakastua niihin omiin pölyttyneisiin vanhoihin näkemyksiinsä. 4.5 löytyy tänään Marianen Makrosta mielenkiintoinen juttu, mikä on taloudessa pysyvästi toisin koronakriisin jälkeen. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.